Hyvää päivää ja tervetuloa taas mopovirittäjien suljetulle osastolle. Tässä videossa ihmetellään mitä tuolta moottorista särkyi ja sitten korjataan niitä muita ongelmia mitä siinä oli. Viime jaksossa mä tein ton listan noista kohdista mitä siinä on pielessä, että miksi siinä ei ole tehoja ja käydään tässä jaksossa pariin niistä läpi. No niin, irrotin tässä tämän kannan ja mitäs sieltä paljastuiko? Voi. Mäntä on rokoarvilla. Elikkä tuolla on pyörinyt jotakin tuolla männän päällä. Tuota en kyllä aavistanut. Mutta kaksitahtiyrittäjälle tämä näkyy on oikeastaan ihan arkipäivä. Tämä kansi on myös saanut osa uusi hienosti sorvattu kansi. Sylinteri on onneksi ihan eheä. Juu, eli vahinko on päässyt käymään. Ja vika on se, että nämä männärenkaan päät on katkennut. Tuosta on tommoset pikkupalaset katkennut. Nuo molemmat palat oli kiinni tuossa männän päällä. Mä saan ne otettua siitä, niin en usko, että siellä on mitään muuta tuolla koneen sisällä enää. Muita vaurioita ei oikeastaan oo. Tuossa männässä on vaan ne vanhat leipäsujelet. Muuten tää manta on vielä ihan käyttökelpoinen. Mutta nämä nyt ei tietenkään hyvää tee nämä kolot tässä. Ja nuo renkaan päät on mennyt siksi poikki, kun tuo on liian leviä tuo takahuhtelu. Tai ne reunat on liian terävät. Tuo männänrenkaan katkoskohta on keskellä tuota takahuhtelua. Ja se on ihan tarkoituksella siinä, kun nuo väliseinät on aika kappeita. Ja tuo on ihan yleinen tekniikka, että se on tuossa keskellä tuota taka-aukkua tuo katkoskohta. Ja internetin kaksitahtifoorumien mukaan sen pitäisi toimia, mutta se ei nyt tässä kestänyt. Mä luulen, että tuo on vaan liian leviä tuo aukko. Jos se olisi kapiampi, niin sitten se kestäisi. Tässä on tämmönen poranterä, niin tämä just menee tonne aukkoon. Eli se on 13 milliä leviä. Ja nyt kivipikerifoorumi ESE Topikissa, joka on siis tällainen paatuneiden kaksitähtivirittäjien, voisiko sanoa melkein pyhä paikka tänä päivänä, niin sieltä luin semmoisen tiedon, että 125 koneessa, jos se taka-aukko on 19 milliä leviä, niin se kuulemma alkaa olla jo siinä rajalla. Mutta tämäkin on silti vielä ilmeisesti kestänyt. Ja 125 koneessa on yleensä 54 millinen mäntä, niin tuo on 35%. Ja tässä minun sylinterissä se on 13 milliä ja mäntä on 40 millinen. Ja tämä on semmonen 33%. Eli se on kyllä siinä kipurajalla, mutta ei kumminkaan aivan selkeästi ole liian leviä, ainakaan tämän perusteella. Eli mä voisin nyt tehdä semmoisen toiveajatteluun perustuvan arvauksen, että jos mä vaan pyöristän paremmin nämä aakon-reunat, niin sen ei silloin pitäisi tarttua näihin. Nyt tässä on ihan veitsen terävät nämä aakon-reunat. Tämä alareuna on oikeasti niin kuin veitsi. Mutta siinä ei silti näy mitään jälkiä, että se olisi osunut siihen. Sen sijaan tuossa yläreunassa näkyy tämmönen pikkujälki. Mutta nyt tehdään tää sylinteri on myös pikkusen väliä. Niin mä ajattelin, että mä nyt samalla porraasen ja laitan isomman männä. Niin saa senkin ongelman korjattua. Nyt mä vielä mittaa, että kuinka väliä se oikeasti on. Ekana pitää mitata tää männähalakas mikrometrillä. Tämä on tämmönen Sahe-merkkinen. Näitä saa AliExpressistä. Näitä on yksi ala-asiantuntija testannut ja mä oon kuulemma oikeasti ihan hyviä. Ja tämä mäntähän on kartiomallinen, eli se on kapiempi täältä ylhäältä. Siksi kun se kuumenee enemmän täältä ylhäältä, niin se laajenee enemmän. Ja se käytäntö on mitata se halakasia tästä alaosasta. Tuo on 39,96, eli se on justiinsa se nimelliskoko. Sitten mä asetan tuon männän koon tähän sisämittakelloon. Eli tuo on sen 10 satkua isompi. Tuossa pakoaukon suunnassa. Ja tuossa männän tapisuunnassa se on 9 satkua. Joku sanoi joskus, että ei ihmekään, että mopo ei kulje, jos käsihonilla sähällään. Että se pitäisi oikealla koneistamolla käyttää. Mutta en mä nyt sanoisi, että tämä on kovin huono, jos se on 1/100 verran soikia. Tässä on vaan se ongelma, että se välyys on pikkusen liian iso. Eli se männän koko on 39,96 ja se sylinteri on sitten 10 satkua isompi eli 40,06.
Ja nyt kun puhutaan tämmöisestä 50 moposylinteristä, niin se optimaalinen olisi joku 0,05 milliä. Joistain lähteistä on kuullut, että voisi olla myös jopa 0,04. Mä veikkaan, että tuolla se leikkaa niin herkästi kiinni, että siinä ei kyllä kestä olla yhtään pielessä mikään. Eli minä ostan seuraavaksi isomman männän, joka on tarkoitettu 40,3 sylinterillä. Ja tuo on se Minarelli vakio koko. Eli sehän on siis ihan vakio sitten. Ja tällä kertaa mä yritän porata tuo huolellisemmin, että ei pääse käymään sitä kämmiä, että sitten tulee taas liian väliin. Mutta nyt tässä männässä on nähtävissä jopa ihan hyvä juttu. Eli kun tässä on tää karstakuvio, niin silloin kun tässä oli se vanha kansi, mikä vuosi vettä täältä tulupan kierteestä, niin silloin tähän männän päälle ei tullut tätä karstakuviota, kun se vesi varmaan pesi pois sen karsta. Niin nyt mä ainakin tiedän, että tuo kansi ei vuoja. Ja sitten toinen hyvä juttu on se, että tässä tämä karsta on täällä imopuolella enemmän. Eli sitä ei selvästi ole niin paljon tässä pakoaukon puolella. Eli silloin kun tämä kaksitähtikone käy, niin siinä tapahtuu kaasujen vaihto täällä. Silloin kun tämä mäntä on alhaalla. Näistä huuhtelukanavista tulee sitä uutta bensaseosta tänne ja sitten pakokanavasta menee pakokaasut pois. Niin sitä uutta seosta ei tietenkään saisi päästä tänne pakoaukkoon. Tai kyllä sitä jonkun verran saa, mutta ei liikaa. Yksi ongelma, mikä tämmöisessä virisylinterissä voi olla, että silloin kun se sylinteri toimii väärin, niin silloin se puhaltaa sitä tuoretta seosta liikaa tänne pakoaukkoon saman tien. Alan piireissä sitä kutsutaan nimellä short circuit. Ja nyt mulla oli vahva epäilys, että tämä sylinteri saattaa tehdä sitä, että se on se yksi syy, miksi siinä ei ole tehoja. Mutta nyt tämä karstakuvio minun mielestä vahvistaa sitä, että siinä ei ole sitä ongelmaa, että se ongelma on jossain muualla. Ja tästä myös näkee, että tämä on aika symmetrinen tämä kuvio. Tässä keskellä on tämmöinen kirkas alue, mistä en kyllä tiedä, että mistä se johtuu. Mutta täällä on samalla lailla molemmilla puolilla. Tuossa on kirkasta ja sitten tuossa. Ja sitten tässä mustaa ja täällä. Tällä puolella on enemmän mustaa, että monesti puhutaan, että se huuhtelu on epätasapainossa, jos jommalla kummalla puolella on enemmän. Tässä on yksi huuhtelukanavien keerno. Niin tämä on havainnollista, että miten nämä kanavat puhaltaa tuosta männä yli. Tuo kirkas kohta näyttää olevan tämä ison kanava eessä. Ja se on oikeastaan aika mielenkiintoista, että mistä tämä karstajälki oikeastaan tulee. Onko tämä tästä kohti kirkas sen takia, että sitä uutta seosta tulee täältä kanavasta niin paljon, että se pitää viiliänä tämän kohan tässä, niin tähän ei palaa sitä karstaa. Vai onko se asia toisinpäin, että tästä aukosta on tullut paljon enemmän. Tässä kohti on ollut paljon enemmän sitä seosta, niin sen takia tässä on tätä mustaa. Ilmeisesti tästä karstakuviosta pystyy jollain tavalla päättelemään, että toimiiko se huuhtelu hyvin siinä moottorissa, mutta harva siihen oikeasti tietää niitä sääntöjä, että mitä tämä oikeastaan tarkoittaa. Ainut mitä pystyy normaalijäreillä päättelemään on se, että onko tämä symmetrinen tämä kuvio. Koska jos se olisi epäsymmetrinen, niin silloin se ei todennäköisesti olisi hyvä. Nyt kun mä tutkin tarkemmin tätä mun sylinterin kantta, niin mulla alkaa epäilyttää, että onkohan tämä liian pieni tämä palotila. Eli jos tämä on liian pieni, niin siinä moottorissa on liian kovat puristukset ja sitten se alkaa hukkaamaan tehua siihen pumppaamiseen tai siihen puristamiseen. Ja se voi olla yksi syy, että miksi siinä loppuu yläkerroksilla tehot. Ja tässä kannassa piti olla ehkä jotkut 15 puristukset. Ja tässä vanhassa piti olla joku 12,5. Sitten mä mittasin, että kuinka iso tämä kuppi on ja mä mittasin tämä syvyyden ja tämä halkasia ja sitten tein sitten semmoisen suurpiirteisen mallinnuksen tietokoneella ja katsoin siitä sen tilavuuden. Niin sen mukaan se on niin pieni, että tässä koneessa olisi jotkut yli 20 puristukset. Ja se on kyllä ihan liikaa. Oikeastaan ihme, että se on edes käynyt sillä. Ja oikeastaan se selittäisi melko hyvinkin sen, että miksi siinä ei ole yläkierroksilla tehoja. Viimeksi mä mittasin tuon kannen tilavuun tämmöisellä surkean näköisellä pipeetillä. Mutta nyt tuo tilavuus epäilyttää erittäin paljon, niin mä kävin ostamaan tämmöisiä kunnon lääkäruuskuja. Mä kokeilen mitata nyt tällä tuon tilavuun. Nyt siinä on 2,5. Ja sai semmoisen vinkin, että tämä männän tilavuuden voi ottaa huomioon sillä, että painaa tämän männän tähän ja sitten kun se leviää sopivasti se vesi tänne reunalle eikä tule yli, niin silloin se on oikea se tilavuus. Sehän tuli ihan mahdottomasti yli.
Nyt siinä on 2 eikä tullut yli, mutta ei kastunut tältä reunalta. 2,3. Nyt se jo vähän kastui tämä reuna. 2,4 milliä. Nyt se tirskahti ulos tuolta. Mä sanoisin, että se on se 2,3, koska tässä on näitä hakkaamia, niin se estää, ettei tää mene ihan pohjaan tää mäntä. Mä mittasin myös tällä pipeetillä ja kyllä tälläkin tuli käytännössä sama tulos. Eli ei tässä ollut mitään vikkaa. Eli tää kannan tilavuus on 2,3 millilitraa ja siinä on tää mäntä mukana. Eli silloin kun tää mäntä on kiinni tuossa kannessa. Ja tää mäntä vaikuttaa siksi, kun tää on tämmönen kupu tästä päältä. Tää mäntä ei oikeasti koske tähän kanteen, vaan siinä on se paljenvälyys. Semmonen noin 0,5 millin välyys. Riippuu vähän minkä kokoinen moottori. Niin siitä pitää laskea se tilavuus ja lisätä tohon. Ja tässä se nyt oli se noin 0,5 milliä muistaakseni. Ja siitä tulee 0,63 millilitraa. Niin yhteensä sen palotilan tilavuus on 2,93. Joten puristussuhde on 17,7. Eli siinä on käytännössä 18 puristussuhde. Ja tämä on kyllä paljon enemmän mitä mä luulin, että sen piti olla. Mutta ei taas silti mitään 20, mitä mä luulin sitten 3D-mallinnuksesta. Mä toivon, että se olisi ollut se 20, koska silloin se olisi ihan selvää, että silloin se rajoittaa niitä yläkerrostehoja. Ja kyllä se tää 18kin varmaan niitä rajoittaa. Mutta käsittääkseni, jos se on jotakin 15, niin sen pitäisi olla vielä ok, että sillä sen pitäisi kiertää ihan hyvin. Pitäisi olla yläkerrostehoja. Ja ei tuo 18 ole sitten niin älyttömästi isompi. Tai sitten on. Nyt mä mittasin vielä tämän vanhan kannen, niin tässä oli 15,3. Silloin kun mä mittasin tämän viime vuonna, niin mä sain ihan eri tuloksen. Silloin mä sain, että se puristus olisi joku 12,5. Mutta ei siinä ollut tehoja tälläkään. Musta kyllä tuntuu, että kyllä se paremmin kiersi tällä. Mutta ei silti tarpeeksi hyvin. Että pikkusen tuntuu, että se syy ei ole tässä kannessakaan, että miksi siitä puuttuu niin paljon tehoja. Sitten on tietysti se mahdollisuus, että tällä kannella ei ollut tehoja siksi, kun tämä vuosi. Ja nyt tällä ei ole tehoja siksi, kun puristussuhe on liian iso. Mutta kyllä mä ainakin aion tämä avartaa, niin sen pitäisi jonkun verran auttaa. Eli laitetaan tää kansikin tänne listaan. Liian kovat puristukset. Viimeksi mä totesin, että mun pitää porata tää sylinteri ja laittaa uusi mäntä. Ja nyt tarvitaan taas vähän metallivalusettiä, eli mun pitää vallaa tämmönen iso kalikka. Tästä tulee semmonen sorvausadapteri. Tämä pytty pultataan siihen kiinni ja sitten tämä laitetaan sorviin kiinni, niin mä voin porata tuo sylinteri. Aikaisemmin mä en tarvinnut tuota, kun silloin tässä oli vielä koko ympyrä tämä helma, mutta nyt sitä ei saa enää siihen sorviin kiinni luotettavasti. No sitten mä teen uuden tämmöisen sovitelevyyn tuolle sylinterille. Tämä menee niihin lohkoihin tuo sylinteri alle. Siinä vanhassa oli muutama ongelma, niin tämä pitäisi olla nyt vähän parempi. Nyt ostaa yläpuoli valmis. Ja totta kai epäonnistui sen verran, että unohdin mallintaa reijät tuohon ja tuohon, mihin saisi ruuvit, että tämä saa nykästyä pois. Niin nyt pitää koittaa porata tähän ne reijät. Täällä on aika vähän tätä hiekkaa tuolla välissä, että tuo pitää kunnolla tampata, ettei se vuoja tuolta ulos sitten. Dudi. Ei tämä ole kyllä missään nimessä helppo. Tuolta repeesi pahasti. Sitten mä paikkasin, laatoin siihen lisää hiekkaa. Tuosta saattaa nyt vuotaa. Ja sitten totta kai tää keskitatti irtos tosta. Mutta tuo toinen puoli pitää se ehkä paikalla, niin se ei lähde heilumaan siellä. Tässäkin oli ihan hyvästi tuota kartiota, että sen olisi pitänyt lähteä irti, mutta
Tässä on liian karhia tää pinta. Se pitäisi jaksaa hiua ja kitata ja maalata semmoiseksi aivan sileäksi. Harvemminpa sitä jaksaa ja tässä vaiheessa se sitten huomaa. No niin, ja sitten aletaan taas sulattaa. Tällä kertaa ei ole mitään hauskoja sylintereitä sulatettavana. Mä sulatan näitä vanhoja ylijäämiä ja sitten joku tämmönen auto-osa, jonka löysi. En tiedä mikä tämä on. Leikkasin palaa irti siitä. Tuossa pitäisi olla semmonen 1,5 kiloa alumiinia, niin sen pitäisi justiin riittää. Nyt esittelen hieman turvavarusteita, koska olenhan erittäin vastuullinen metallinvalaaja. Mulla on tämmöset Jalas Metarsal 1948 kengät. Näiden pitäisi kestää jopa sullaa rautaa, jos sitä roiskuu tuohon. Ja alumiinia kestää varmaan helposti. Epäilen, että on Pohjois-Suomen ainoa yksityinen, joka on ostanut tämmöset. Liikkeessä ne tarjosi ensin semmosia normaalimpia rälläköinti- ja hitsauskenkiä, mutta sanoi, että saattaa vähän sullaa rautaa roiskua. Katsoin netistä, että teillä on tämmöset. Piti sitten tilata tämmöset erikseen. Sitten mulla on myös tämmönen nahkaessu. Ja sitten mä käytän sitä hitsauskypärää naamasuojaamiseen. Mutta ei tämäkään silti ole vielä täysin turvallista, kun mulla ei ole sellaista huppua, mikä estäisi, että niitä rooskeita ei mene niskaan. Ja sitten pitäisi olla tässä semmoset nahkaset kilvet, että ei pääse tipahtamaan tänne kengän sisään sitä metallia. Silloin varmaan lähtisi jalalla korjasti, jos tipahtaisi tuonne kengän sisään. Mutta ei siinä, kun varovasti tekee, niin hyvää tulle. Ihan ei mennyt tuossa putkeen. Tämä on upokas jumittu tuohon rinkulaan. Se ei mennyt pohjaan asti. Mulla on siinä tämä lukitushaka, niin tämä oli liikaa tuolla keskellä, niin se kiilautui tuon väliin. Sitten se ei pysynyt kunnolla siinä, niin oli hirviä hankala kaata. Ei mennyt ihan täyteen, mutta siinä oli aika paljon ylimääräistä siinä kiekossa, niin kyllä mä uskoisin, että se on tarpeeksi täynnä.
Joo, se on kyllä siinä ja siinä, että onko tuossa tarpeeksi. Tämä sovitelevykään ei täyttynyt kunnolla. Siihen jäi nuo nurkat pyöreiksi. Mutta tuosta pitää muutenkin sorvata joku 3 milliä pois. No niin, ja tässä näette nyt kaikkien koneiden äidin. Metallisorvi. Ja nyt käytämme sitä. Jotkut on kysellyt, että mikä sorvi tää on, niin tuossa näkyy. Suomalaisesta liikkeestä tilasi. Ja tässä tuli vielä 4 pakka mukana. Ja voin kyllä sanoa, että on hyvä. Aika paljon saa kyllä sorrota pois. No niin, siinä on lastukasa. Ja sylinteri sopii kuin nenää päähän. Nyt vielä poltin kiertetty on. Otetaanpas pullot uunista. Eli tehtiin tommonen niin sanottu vanhennus tälle alumiinille. Sen pitäisi lujittaa sitä. Tai ei se ehtinyt olla vajaa 2 tuntia uunissa. Se pitäisi olla jonkun 5 tuntia. Enpä tiedä vaikuttaako. Ehkä se vähän saattaa vaikuttaa. No niin, nyt olisi valmis tämä koneistuslevy. Tekin nuo pulttien paikat tuonne. Sitten tuli ostettua tämmönen parikitin uusi mäntä. 40,25. Eli sylinteri pitää olla 40,3. Ja tämä mäntä olisi muuten täydellinen, mutta kun tässäkin on tämä katkoskohta tuolla sivussa, niin mun pitää taas porata tuo pois ja siirtää se tappi tuohon keskelle. Ja sitten tämä mäntä on vähän korkeampi kuin tämä vanha. Tässä on tämä puristuskorkeus sama kuin se Minarellin vakio 28 milliä ja tässä Athena-männässä se on joku 26 milliä. Niin sen takia mun pitää tehdä uusi tää sovitelevy 2 milliä paksumpi kuin se vanha. Ja toivon mukaan tää on nyt sen verran paksu, että tästä ehkä justiin saa sorvattua sopiva. No niin, ja seuraavaksi kellotamme sylinterin keskelle. Se pitää olla ihan keskellä. Siinä on niin vähän varaa porata, että ei saa mennä yhtään epäkeskellä. No niin, nyt se on aika hyvä. Heittää semmoisen 1 sotku. Ja tuo kiinalainen heittokello ei edes ole niin laadukas, että sillä pystyisi tarkemmin saamaan, kun siinä on semmoinen 1 sotkun pykälä, että se ei pysy oikein aloilla. Ja mä kyllä haluaisin mitata tuolta sisältäkin, ettei se ole jotenkin tälleen vinossa. Mutta ei tulla yllä tuonne sisälle asti. En mä kyllä usko, että se kovin vinossa voi olla täältä juuresta. Saa sen näköjään sittenkin tuonne sisälle, kun laittoi eri asentoon kiinni tuo. Heittää ehkä semmoiseen 1-2 sotkua. Liikka pitäisi olla ihan hyvää. Joo, eli nyt on semmonen ongelma, että tämä sorvi tärisee liikaa. Kun tää on epätasapainossa tää sylinteri, kun tässä on tää pakolaippa. Ja siinä on nyt kierrosnoppeus tuo 620 ja tuolla 420, sillä se tärisi vielä pahemmin. Ja mä voisin pistää tämän tuohon hittaalle. Tuota mä käytinkin silloin, kun mä porasin tuon sylinterin ekaan kerran. Mutta tällä tulee niin surkea pinnanlaatu ja se oli osasyy siinä, että miksi se meni viimeksi pieleen. Niin nyt mä haluan pyörittää tuota nopeammin, että siihen tulee parempi pinta. Joten se ei taas auta muu kuin aina vaan värkätä lisää, eli nyt pitää tehdä tähän joku vastapaino tälle puolelle. Ja käytämme siihen Hondan takaratasta, joka on kohta kokonaan käytetty. Mä leikkaan tuosta siivun poikki ja
Sitten pulttaa sen tuonne ja sitten hitsaa siihen vielä vähän lisää jotakin painoa. No niin, nyt mä tein tällaisen vastapainon tuohon. Mutta se edelleen tärisee, mutta ei niin paljon. Ja nyt mä en tiedä, että onko tuo jo liian painava. Niin aina vaan menee monimutkaisemmaksi. Mä yritän selvittää se sillä, että mä pyöritän tätä näin ja otin tuo hiinan pois tuolta. Sitten mä katsoin, että pysähtyykö se useammin tuo paino alaspäin vai ylöspäin. Mutta nämä laakerit on pikkusen liian jäykät, niin mä lämmitän noita laakereita kuuma ilmapuhaltimella, niin se pitää sitten paremmin näkyä se tulos. Kaikkia sitä joutuukin tekemään. Nyt jos joku ihmettelee, että minkä takia mopoprojekti saa kestää vuosia, niin tässä on vastaus. Joo, eipä se onnistunut. Ei sitten ottanut selvää, että kumpi puoli jäi useammin ylös. Se ei kyllä paljon tärise, mutta en kyllä ota sitä riskiä, että se tulee epätasainen tuosta pinnasta sen takia. Otan tämän irti ja yritän jotenkin selvittää, että kumpi puoli on painavampi. No tästähän sen näkee heti, että tuo on nyt liian painava tuo vastapaino. Mutta sitähän on helppo keventää. No niin, olipahan työmaa. Piti porata reikä ja sitten sahata tommonen slice pois. Nyt tämäpä on taas pikkusen painavampi. Nyt se ero ei voi olla kovin iso. No niin, kohta aloitetaan poraus. Toivottavasti onnistuu. Saan nimittäin melkoisen kohtauksen, jos se menee taas pieleen. Nyt laitetaan vielä uusi teräpala, niin tulee oikein hieno jälki. Koesutr. AliExpressistä tietenkin. CCMT 09T. Joo, eli nyt kun se sylinterin koko pitää olla hoonauksen jälkeen se 40,3, niin mä haluan jättää siihen semmoisen 8-10 satkun hoonausvaraa. Se saattaa kyllä olla aika paljon. Tässä sitä joutuu aika kauan hoonaamaan. Ja nyt kun tämä sylinterin koko on jo se 40,05 suunnilleen, niin siinä ei kestä ottaa kuin 0,15 milliä tällä sorvilla. Mä teen sillä, että mä otan vaan sellaisia tosi hipolastuja ihan vähän kerrallaan ja sitten mittaa sen aina välillä. Käsittääkseni se olisi parempi, jos sitten saisi otettua semmoisia isompia lastuja, niin silloin tulisi parempi pinta, mutta se ei kyllä tässä ole enää oikein edes mahdollista. Tulee hyvää sylinteri, älä tule pahaa sylinteri. Joo. Nyt lähti vasta semmonen 2 satkua. Tavoite olisi, että tuo viisari pysähtyy tuohon 5 kohdalle tuohon 0 ja 10 väliin. Niin sitten sen pitäisi olla 40,2. Toistaiseksi sujuu hyvin. Nyt on 9 jäljellä. Lisätään 5. Varovasti. No niin, melkein puoli tuntia myöhemmin. Nyt se on aika lailla tuossa tavoitekohdassa. Mutta totta kai se alkoi pikkusen menemään pieleen. Eli kun mä yritin niitä viimeistä paria sotkua saada sieltä, niin sitten mä kokeilin käsiin pyörittämällä, että minkä verran tuo terää ottaa, niin kun tätä pyörittää käsiin, niin sitten se tilanne ei ole sama, kun tämä terää taipuu aina jonkun verran riippuen näistä kaikista säätöistä ja sitten ties mistä materiaalista ja nopeudesta. Niin sitten kun mä pyöritin käsiin, niin se teki syvemmät naarmut tonne. Kyllähän siinä taas se kuuluisa huuto pääsi, mutta uskoisin kyllä, että nuo lähtee pois. On se vaan vaikea. Jos yrittää näin vähän sorvata kerralla pois, niin siihen tulee semmoinen ongelma, että se ei taho ottaa se terää, vaan se alkaa vaan liukumaan siinä. Ja sitten sitä vaikka kuinka monta kertaa piti yrittää ja se aina ehkä 1 satkun kerrallaan otti ja enempää ei uskalla pistää, kun muuta se saattaa sitten yhtäkkiä jossain kohti haukata ja ottaa enemmän. Seuraavaksi mä parantelen tätä mun hoonaustyökalua.
Tämä kulkee harrastajapiireissä nimellä Intia-hooni, kun näitä saa eBaystä ja nämä tulee vissiin Intiasta. Tämä on kyllä ihan hyvä, mutta tässä on viimeistely aika huono. Tässä on sellainen, että tätä pystyy pyörittämään vain 10 millin hylsyllä, niin mä sorvaan tuon pyöriäksi tuosta, niin saa se akkukoneen paremmin kiinni tuohon. Sitten tässä on nämä kiinnikkeet näille kiville, niin nämä on liian isot nämä kiinnikelevyt, niin ne estää käyttämästä noita kiviä kokonaan. Mulla on tässä tällaiset karkeat kivet, jotka on niin kulunut, että näissä olisi vielä jäljellä, mutta tuon takia ei pysty käyttämään näitä enää. Niin mä vähän muokkaan tätä. Joo, nyt viilasin näitä kiveen kiinnikkeitä. Nyt nämä liikkuu aika mukavasti tuolla. Nämä oli ensin semmoset, että ne jumahti tuonne tosi lujaan kiinni. Ei ollut yhtään viimeistelty tältä päästä. Sitten mä lyhensin näitä kiinnikkeitä. No niin, ja sitten aletaan hoonaamaan tätä. Ja siinä hoonauksessa pitäisi käyttää paljon öljyä, että ne hoonauskivet pysyy puhtaana. Viimeksi mulla oli vähän ongelmia sen kanssa, niin nyt mä teen tämmöisen kunnon virityksen, millä varmasti saa sitä öljyä sinne. Eli mulla on tässä tämmönen moottoripyörä bensapumppu, jonka ostin eräästä projektia varten, jota en ole vielä edes aloittanut. Mutta tämä nyt pumppaa öljyä. Sitten hoonausöljynä toimii ruohonleikkuriöljy. Ja mun pitää käydä vielä hakkeen polttoöljyä, niin mä laimennan sillä tätä, niin sitä saa enemmän. Nyt mä kokeilen toimiko tuo pumppu etes, kun mä koitin pumpata tuolla jäteöljyä joskus siihen mun sulatusuuniin, niin se meni aivan paskaseksi. Ei pumpannut. Ehkä tämä öljy on liian jäykkää tuolla. Pitää laittaa sitä polttoöljyä sekkaan. Joo, nyt olisi hoonattu tää sylinteri. Siitä tuli jopa ihan kohtuu hyvä. Se välyys on sen 5 satkua, eli aika lailla just sopiva. Tuosta ihan yläreunosta siihen tuli ehkä 6 tai 7 satkua. Sen takia kun mä kämmäsin pikkusen sillä sorvilla. Tai jostain syystä se hoonikin otti enemmän aina tästä ihan tästä ylhäältä. Mutta tuo nyt ei oikeastaan haittaa mitään. Ihan täydellinen se ei vieläkään ole, mutta nyt se on ainakin parempi mitä viimeksi. Ja seuraavaksi mun pitää taas siirtää tuo männänrenkaan katkostappi. Mä hion tällä timanttilaakalla sen vanhan tapin pois ja sitten porraa sinne uuden. Ja nyt mä hion tuon vanhan tapin pois timanttilaakalla tuossa pylyvässä porassa ja oli se mäntä tällaisessa kupissa, niin tämä esti ettei tuo naarmunut tuo uraa alareuna. Ja tällä kertaa mä aion pistää sen katkostopin tuohon päähuhteluiden väliin tuohon. Viimeksi se oli tuossa, mutta mä en nyt viitti ottaa riskiä, että se taas hajuaa, jos tää on vaan liian leviä tää aukko. Niin se tulee sitten tuohon väliin se katkos. Tuossa sen verran leviästi että sen pitäisi kyllä mahtua tuohon. Kunhan vaan osuu se reikä oikeaan kohtaan. Mä käytin tätä mäntää kiinni koneessa ja sitten merkkasin sen kohan tuohon. No niin, ja sitten asennetaan tää uusi tappi. Tää tappi on tehty 1,5 millin poraanterästä. Ja sitten mulla on tässä tämmönen teräsarja, niin tässä oli 1,4 terää, joka oli oikeasti 1,35. Sitten mä hioin tätä tappia sorvissa. Tämä tappi on nyt noin 1,4, niin siinä pitäisi olla semmoinen 500 sovite. Tämä on kyllä todella ärsyttävä homma, kun
Tästä ei voi olla 100 varma, että pysyykö se tappi siellä. Ja sitten jos se irtoaa, niin se sylinteri menee 1000 pärreeksi. Mä tein tämän samaa homman tähän edellisemmältä ja siinä se on pysynyt se tappi. Mutta vaikka se on kerran tehnyt, niin ei sitten siltikään voi olla kovin varma, että sen saa tehtyä samalla lailla uudestaan. Sitten mä viilaan tuon männärenkaan katkosvälyksen. Se on aika lailla nollisa. Eli tuon takia ois hajonnut heti. Viimeksi en muistanut vissiin tarkistaa tuota, niin saattanut siitäkin johtua se, että se hajosi se männärengas. Tuonne ei nyt mene etes tämmönen 500 kulliuska väliin. No niin, kohta olisi kasassa tää moottori taas. Nyt siinä on tää uusi sovitelevy. Tämä on nyt 2 milliä paksumpi, kun se mäntä on eri korkuna ja sitten tässä on myös 2 muuta parannusta. Eli tässä on täytetty tämä kohta. Tässä vanhassa levyssä on tuossa on ylimääräistä tilaa. Tuo mä tein epähuomiossa, kun suunnittelin. En usko, että tuo vaikuttaa paljon, mutta periaatteessa tuo on semmoista tyhjää tilaa, minkä kautta ei virtaa mitään, niin se tuskin ainakaan parantaa sillä asioita. Tässä on nyt ummessa tuo vesikanavan reikä, kun tuossa vanhassa ei ollut ja se pikkusen tihkutti tuolta vettä, vaikka mä tukkin sen kanavan täältä. Mutta en ilmeisesti tukkinut tarpeeksi hyvin. Hirmuiset aukot. Nyt vaan pitää sorrata tää kansi sopivaksi, että tulee se paljenvälys sopivaksi. Sitten tässä on noita hienoja kuoppia, niin mä yritän tasoittaa nuo. Sitten mitataan tämä squeeze-välyys. Jaha, squeeze on vaan 0,3 ohuimmasta kohdasta. Täältä päädystä se on ton verran. Eli se kuluma on vähän väärä. Joutuu vieläkin sorvaamaan. No niin, nyt sorvasin, niin nyt se on aivan mintissä. Ja jos jollain kiinnostaa, että mikä tuo välyksen merkitys on, niin tässä reunassa on tämä paljealue tai squeeze-alue. Niin tämä on siksi, että se varsinainen palaaminen tapahtuu tässä keskikupissa, niin silloin sillä liekillä on lyhyempi matka tänne joka suuntaan. Niin sitten se ei nakuuta niin helposti. Ja sitten tämä männä ja tämä squeeze-alueen väliin ei tietenkään saa jäädä turhaan tilaa, kun se ei palaa täällä niin hyvin tällä reunalla sitten. Niin sitten se vaan tuhulaa sitä polttoainetta. Mutta siinä pitää olla kumminkin sen verran välystä, että se ei osu tähän kanteen. Ja silloin kun huuatetaan tappikierroksilla, niin ne osat vennyy. Se kiertokanki vennyy, niin siinä pitää olla sen verran välystä, että se on silloin just nollassa se välyys, kun se on tappikierroksilla. Ja semmonen nyrkki, se on tuo 1,5% iskun pituista. Ja tässä 50 koneessa se on semmonen puoli milliä, ehkä vähän alle. Joo, nyt tämä yläkerran pitäisi olla valmis. Nyt siellä on timmimäntä ja sylinteri on aivan tikis. Ja nyt tässä palotilassa pitäisi olla parempi tilavuus. Mä mittasin, niin siinä pitäisi olla puristukset joku 13 nyt. Nyt sen pitäisi kiertää paljon paremmin. Siihen tulee nyt pakostikin lisää tehoja. Jos ei tuu, niin
Minä luovun mun virittäjähatusta ja parrasta. Tämä jakso valitettavasti päättyykin tähän. Olisi muuten tullut jo melkoinen maratoni tästä videosta. Ja seuraavaksi oski sitten mielenkiintoisia tuloksia, että auttako nuo nyt mitään nuo jutut, mitä mä tein. Eli nyt sitten mun listasta on korjattu periaatteessa 2 asiaa, eli se väliösylinteri ja sitten se liian tiukka sylinterin kansi. Vauhtipäiviä on vielä kuukausi aikaa ja tilanne on periaatteessa erittäin hyvä, kun tuo mopo on jo ajokunnossa. Mutta pitäisi ainakin ne 10 hevosvoiman tehot saada rikottua ennen sitä. Ja on tuossa pari muutakin kohtaa, mitä mun pitäisi parannella. Kiitos kun katsoit tämänkertaisen Mopohullun päiväkirjat jakson ja nähdään seuraavassa jaksossa.